All right. Thank you so much for having this interview. Kiitos tosi paljon tästä haastattelusta. We're much looking forward to hear your life story. Haluan todella kuulla sun elämäntarinan. And we start with as you have been 15 years old. What happened then? Ja aloitetaan vaikka siitä, kun sä olit 15-vuotias. Mitä silloin tapahtui? Sain työpaikan. I got a job. Ja siellä työpaikassa sitä opin ammattiin. I learned my apprenticeship there to become a worker there. Sen jälkeen elämä on vienyt eteenpäin. On jouduttu semmoisen tilanteeseen, että se missä mä olin töissä, niin se meni konkurssiin koko firma. And later on in life, the whole firm went into bankruptcy. Ja sen jälkeen päätettiin sitten, että ostetaan itselle mun ystävän kanssa se firma ja aloitettiin tekemään töitä omaa laskuun. And after that, with my friend, we decided to buy that firm. So tell me, how old have you been at that time? Kuinka vanha sä olit siihen aikaan, kun sä menit töihin? 15-vuotiaana aloitin. I was 15 when I started in that firm. So you finished school already with 15? Oliko sulla koulu sitten jo loppunut, kun sä olit 15-vuotias? Joo, kansakoulu oli silloin loppu. Yeah, that was just a normal school that finished at 15. All right. Ja jouduin silloin sitten sieltä koulusta pois sabatin takia, kun mä en halunnut sabattina mennä kouluun. And I had to finish school because of Sabbath, because I didn't want to go to school on Sabbath. Mm-hmm. Ja sen jälkeen sitten joudun näihin ihan käytännön töihin ja sen jälkeen sitten, kun se konkurssi oli ollut, niin päätettiin ostaa se koko firma itselle ja ruveta tekemään hopeita omaan laskuun. And after school I had to do this practical work, and after the bankruptcy later on, we bought that firm and started to build it up again. So how long did you work in the company? Kuinka kauan sä olit siellä töissä siellä firmassa? Before you bought the company? Ennen kuin te ostitte sen. Ja mä olin 3 kuukautta vaille 36 vuotta saman työnantajan palveluksessa. I was, oliko sä 36-vuotias? Ei, mä olin silloin sitten jo 50. He was almost 50 when he bought the company. Mm-hmm. Ja silloin kun ruvettiin sitä omaa firmaa perustamaan, niin meillä hyvä ystävä, joka oli samaan aikaan armeijassa kuin minäkin, niin hän olikin petollinen ja hän rupesi ajamaan sitä meidän just ostettua yritystä konkurssiin ja lopulta huomattiin, että hän on huijari ja sen tähden haluttiin hänestä eroon ja jouduttiin paljon rukoilemaan, että saatiin se asia niin järjestymään, että saatiin tämä huijari pois ja päästiin jatkamaan sitä elämää sitten sen jälkeen. And when we were just starting with the company, we had a third person also who was a friend of ours, and he started with us, but he was very deceitful, and he tried to put that firm also into bankruptcy, and he was also trying to deceive money, and we had to pray a lot because of that in order to save the firm. Ja sitten mä tein aika pitkän uran, 53 vuotta tein yhtä mittaa töitä ja sitten pääsin eläkkeelle. I was working 53 years altogether, and then I got into pension. Ja sitten sen eläkeajan jälkeen niin ruvettiin sitten tätä Turun Betel-kirkkoa korjaamaan, joka nyt on menossa parhaillaan. And after my working career, we started to repair the Bethel Church. Ja sitä on tehty nyt tässä toista vuotta yhteenmenoa. And now, nearly 2 years, we have been working with the Bethel Church there. Ja ne taidot, mitä on siellä liike-elämässä oppinut, niistä on ollut hyötyä tässä kirkon korjauksessa, että se on edennyt hyvin. And the skills that I've learned during my active years at work with the company, they have helped me a lot during these later years with the church. So I have some questions to you. Mulla on muutama kysymys sulle. So you started to work when you have been 15. Sä aloitit työsi, kun sä olit 15-vuotias. Joo. And I heard it was like your father and mother said it's time to work. Ja mä kuulin, että sun äiti ja isä sanoi, että nyt olisi aika tehdä töitä. I heard that they somehow kicked you out of the house.
ja että he jotenkin niin kuin ajoivat sut kotoa pois. Tai There was no food for you. ei riittänyt ruokaa sulle. Niin oli niin köyhä. They were so poor. How was that for you? Miten lasta se oli sulle? Se oli hankala aika, ei ollut varaa mennä kouluun ja täytyi vaan keksiä joku työpaikka, mistä saisi leivän. It was a tough time. You had to go just somewhere that you could get your food from, somewhere to work. And then later you had another tough time Ja myöhemmin sulla oli joku muu vähän kovempi aika. because the work you have been working so long went into difficult times. Ja se sun työpaikka, missä sä olit ollut niin kauan, niin sille tuli vaikeuksia. So how did you come up with the idea to buy that company? Miten sä keksit ostaa sen firman? Did you had all the money? Oliko sulla niin paljon rahaa? Ei ollut rahaa. No, I didn't have any money. Ja siinä kävi sillä tavalla, että se missä mä olin opissa se firma, niin se tuli se niin vanhaksi 80-vuotiaaksi omistajan, se myi sen ja se uusi yhtiö kesti 6 vuotta ja sitten se meni konkurssiin siinä ja sen jälkeen piti jotakin keksiä eläkseen. The company where I was working since I was young, it went in. They needed somebody to continue for the leadership because the old leader was getting away, and a few years later, it went into bankruptcy. So, but how was this when it went to bankruptcy? You didn't have money, so how did you come up with the idea to buy that company? Mutta mistä sulle tuli se idea, että sä ostaisit sen firman, kun sulla ei ollut rahaa ja se meni konkurssiin? No kun työtä osasi tehdä, niin ajattelin, että kyllä sitä sitten omaa laskunkin osaa tehdä. Eikä oikeastaan muuta mahdollisuutta ollut kuin ruveta yrittäjäksi. I thought that because I can do the work, I was thinking that maybe I could make it because there were no other options. So that was your solution to buy the company. Ja sun ratkaisu oli sitten ostaa se. Joo, niin oli. Yes. Hyvän ystävän kanssa puoliksi ostettiin se. With my good friend, we bought it together. So you needed a lot of faith, or was it easy? Tarvitsitko sinä paljon uskoa vai oliko se helppoa? Tarvitsin paljon uskoa ja sitten talot piti panna pantiksi, Yes. että saadaan se lainoitettua se asia. A lot of faith, and we had to also put the house into, what do you call it, so that you, sorry? On the line. On the line, yeah, the house on the line, because you were not able to get that kind of money otherwise. So it was a huge step of faith. Se oli tosi suuri uskon askel. And it was a big risk. Yes. Ja suuri riski. Yes. So you were 50 years old when you did that? Sä olit noin 50, kun sä otit tämän riskin. Yes. Joo, siinä pikkusen päälle 50. A little bit over 50. All right. So our listeners don't know what kind of company that was. Maybe you can explain the company. Meidän kuulijat eivät oikein tiedä, että millainen firma se oli. Voitko What did you do there? mitä te teitte siellä? Valmistettiin hopeaisia esineitä, We made silverware, lusikoita, spoons, haarukoita, veitsiä, forks, knives, ottimia, different kinds of kynttiläjalkoja, maljoja ja kulhoja, kaikkea Silverware, tämmöistä all hopeakäyttöesinetavaraa. all kinds of silverware. And who bought this silverware? Kuka osti nämä hopeat? Meillä oli asiakkaita näitä kultaseppiä ympäri Suomea, Around yli Finland, 600 liikettä. there were about over 600 different shops that were buying around Finland. Ja jotkut niistä aina sitten oli meidän asiakkaita ja osti. Ja niitä asiakkaita hoitaa niin, että ne pystyvät ostamaan meiltä tavaraa. And some of them were our customers, and you had to take care of them, and so that they could buy from them. So you had a lot of different work to do. It was not only in the company, but also selling it and having contacts. Sulla oli myöskin sitä markkinointipuolta ja kontaktipuolta, ettei pelkästään sitä tuotantoa. Joo, oli. Yes. Markkinointi piti hoitaa itse ja We did the marketing ourselves. olla yhteydessä asiakkaiden välillä, käydä heidän luonaan. And take Puhelimella hoidettiin asioita paljon. contact and call them and also visit them sometimes. You just showed me some pictures of your company, Sä näytit jotain kuvia just sun firmasta. and you had a lot of machines. How many machines did you Oli have? paljon koneita. Kuinka paljon niitä oli? No, 60 kappaletta. About 60. 60 machines. Joo. Suurimmat koneet paino 8000 kiloa. The biggest ones were
8,000 kilos. That's Wait. amazing, huh? 60 machines, and I can imagine that the 60 machines were not always running. Oliko ne kaikki, mä voisin kuvitella, että ne ei aina ollut päällä ne 60 konetta. Ei ollut. Sometimes they stopped. Joskus ne oli Niin pysähdyksissä. silloin tehtiin sillä koneella, mikä oli sille työlle paras kone, niin sillä tehtiin We sitten. used that machine that we just needed at the moment. So how did you find the solution? Because that's not easy to find the problem, right, in the machine if it stops. Miten sä löysit sen ratkaisun, jos se vaikka menee rikki tai se kone? No mä olin niitä koko ikäni melkein korjannut, niin olin oppinut sen, että nämä mitä nyt sanoisi, liikkeen valmentajat sanoivat, että ei kannata itse tehdä, mutta me huomattiin, että kun meillä ei ole rahaa, niin meidän kannattaa kaikki se, mikä osataan, niin itse tehdä, niin silloin me saadaan koneet kunnossa ja käynnissä. Some people said, those who were selling these machines, that you shouldn't mend them for yourselves, but we noticed that we didn't have the money, so I just had to do it. So I was mending them. So how did you find the problem? Miten sä löysit sen the ongelman machine sitten, stopped? että jos se kone meni rikki tai jotain tapahtui? Joo, täytyy sanoa, että näin se meni, että se mun oppi-isä sanoi, että se minkä ihminen on tehnyt, sen ihminen korjaa. Ja se korjaaja on hän itse. Ja mä olen samanlaisen tämmöisen filosofian saanut, että se täytyy opetella itse korjaamaan. My mentor, who was teaching me at the moment when I was younger, told me that if a man had built it, then a man can mend it also. So if it's possible for someone, it's possible for me to mend it. That was his advice. So you needed to learn every machine how it works. Sun piti oppia jokaisen koneen toiminta. Kyllä. So you needed to have the knowledge of 60 machines, different machines. 60 eri konetta sun piti osata. Oh wow, that's a lot of things. So you had workers, 30 workers, around 30 workers. You had the 60 machines. 30 työntekijää ja 60 konetta. And you had the marketing. Ja sitten sulla oli markkinointi sen päälle. Joo, silloin kun meillä oli se oma firma, niin sitten meillä ei ollut kuin 7-8 henkeä meitä oli töissä, että se pieneni niin paljon, koska myynti pieneni, niin piti pienentää valmistuskapasiteettia kanssa. Okay, when we bought the firm, it went a little bit smaller, oliko se 7? About 7 Joo, 7 henkeä. workers, because we couldn't handle it without making it smaller. Wow, so you had a lot of machines but less workers. Sulla oli paljon koneita, mutta silti niin vähän väkeä. Joo, kyllä. Wow, and you made it with the 7. Ja sä selvisit sen 7 apulaisen kanssa. Joo, kyllä. That's amazing. That's amazing. So when I listen to your story, Kun mä kuuntelen sun tarinaasi, you left home when you were 15, you started the work. sä menit kotoa, joudut pois ja sä aloitit 15-vuotiaana. With 50, you make again a big decision. Ja sitten 50-vuotiaana sä teit sitten taas uuden ison ratkaisun. You have faith, but you take risk. Sulla oli uskoa, mutta sä otit silti riskiäkin. And you build up the whole company. Ja sä sitten muodostit sen koko firman. And you're producing silverware Ja sä tuotit hopeaesineitä and many other things. ja monia muitakin. So how was your work as you have been running the company? Did you had a good time, a blessed time? Did God bless you? Millaista sun työaika tai elämä oli? Oliko se tämmöistä siunattua aikaa? Oliko se hyvää aikaa? Raskasta aikaa, se oli pitkiä päiviä. It was tough time, long days. But did you experience some blessing from the Lord? Saiko sä jotain siunauksia Jumalalta tähän työhön? Joo, kyllä saatiin, että monta kertaa oltiin ihmeessä, että mitä tehdään, miten selvitään. Ja sitten se vaan yhtäkkiä ratkesi. Yes, many times we didn't know what to do and how we could cope with it, but in a miraculous way it just got solved. Do you remember something you could tell us? Muistatko jonkun tämmöisen ihmeen tai jonkun, jota voisit kertoa jonkun kertomuksen tai tapauksen? No monesti se oli semmoinen, että oli hankalia tilanteita ja illalla kun meni nukkumaan, niin ei tiennyt miten ollenkaan sen asian ratkaisisi. Sitten aamulla kun heräsi varhain, niin silloin se ratkaisu oli tuolla päässä hautunut ja tiesi, että mitä nyt tehdään. Many times in the evening when I had difficult times, I didn't know at all what to do. But in the morning when I woke up early, then the problem was solved. So God gave you an idea? Eli Jumala antoi sulle idean. Joo, kyllä. I heard that many times. Mä olen kuullut sen monta kertaa.
And many business people are telling me the similar story. Monet bisnesihmiset kertoo ihan samanlaista tarinaa. That's amazing. Se on aivan ihmeellistä. So God gave you the solution overnight. Jumala antoi yön yli sulle sen ratkaisun. So we need to pray and trust the Lord, right? Ja meidän tulee rukoilla ja luottaa Jumalaa, eikö totta? Joo. And sometimes we need to wait the night. Ja joskus meidän pitää odottaa yön yli. That's amazing. Se on aivan ihmeellistä. Joskus voi joutua odottamaan toisenkin yön, mutta Sometimes yleensä another se aina night. tulee. But it comes. It comes. The solution comes. The solution comes. Thank you so much. Is there anything else you would like to share with us? Kiitos paljon. Onko vielä jotain, jota haluat vielä? How you experience God in your company? Miten sä koit sun firmassasi Jumalan? Jumalan johdatuksen täytyy aina luottaa. You have to Ja se ei always koskaan petä. trust in God. He never fails you. Amazing story. With 15, you have been kicked out, but with 50, you bought the company. 15-vuotiaana sut kotoa potkastiin pois, mutta 50-vuotiaana sä ostit firman. And you told me that for one spoon, you need 25 different steps. Ja sä kerroit, että yhdelle lusikalle tarvitaan 25 eri työvaihetta. Niin, joo. And I have seen this morning a silver spoon. I have been eating even with that silver spoon. Tänä aamuna mä oon nähnyt sun niitä hopealusikoita ja olen jopa syönyt sellaisella. And it has a very nice weight, Ja se on aivan mahtava se paino. very nice balance. Se on mahtava se tasapaino. Se, It's just beautiful. It has a good taste if you eat it with that. se maistuu hyvälle se ruoka, kun sä syöt. And I'm sure you made a lot of people happy with your spoons and Ja varmaan silverwares. ihmisiä paljon onnellisiksi sun näillä tuotoksilla. And now, as you're retired, Ja nyt kun sä oot eläkkeellä, you're not tired. et ole väsynyt. You're still renovating a church in Turku. Sä silti vielä siellä korjailet Turussa sitä. And you're using all the skills for it, right? Ja käytät sun taitoja siihen, eikö niin? That's amazing. Se on aivan mahtavaa. Is there anything else you would like to add to this testimony? Onko vielä joku asia, tuleeko mieleen, jota haluat kertoa? No sanotaan näin, että on Jumalalle kiitollinen siitä, että on saatu terveyttä. Jos ei ole terveyttä, niin ei pysty tekemään mitään. I'm really thankful for the Lord that I have received so much health. Without health, I can't do anything. That's right. So you are now 80, right? Sä olet 80, eikö niin? You just turned 80. Juuri täytit. Joo. So congratulations. Onnittelut. Joo, kiitos. And it's very nice because you're so full of energy. Ja mahtavaa, että sulla on niin paljon energiaa. And you're just doing and serving. Sä palvelet ja sä teet asioita. It's so nice to see. Aivan mahtavaa seurata ja nähdä. So I want to thank you for this testimony, Kiitos tästä todistuksesta. sharing us with us of your life, Sun elämäsi tarinaa, kun jaoit meille. going through difficult times, but also experiencing the blessing. Sulla on ollut vaikeuksia, mutta sä oot saanut silti siunauksia paljon. Thank you so much. Kiitos paljon. Joo, kiitos. Yes, we say also kiitos. Kiitos. Thank you.